Kyllä nyt voittaa. Joo. Yritän kommunikoida rauhallisesti. Saat pelata vaikka pelkällä Magnumilla. Jee, it's alive! Mä voin ottaa tuon A-nimen kädestä siitä minne nyt. Mä menen. Kuka meiltä nyt puuttuu? Sande. Ei kun Sandes. Ei kun Overi Squadi. Oho. Ja sitten vähän haarahyppyjä. Kenen mä tuun? Tuomas. Tuomas Kuukkonen B. Joo. Viko. Otatteks te Mullakin on vaan eissi. Aan? Minä otan. Overi ottaa Aan. Mikä Sandekaa sinne vaan? Ei 2 lippua, tarvitaan sitten 3. Jäät se keskelle sekke. Joo, mä menen. Okei, jos ei ne ammu tuota seinää C-hallista rikki, niin... Onks tää live vai? Oh. Ammu. Kato, ne ampu sen heti rikki. Noniin. Joo. Että siitä sitten vaan. Tippuiks keskeltä toinen B? Yksi joo takana, joo. Mä menen koneelle. Hyvä. Kuka lippuu vaan joo. Vittu tää heltti generoituu hitaasti. Keskellä B. Yksi keskeltä pois. Toinen keskeltä pois. Tulee alhaalta alle. Mä tuun mun. No miksi et ammu niitä? Koska mä jään. Laituri. Mä päässä selkään, mutta ne Ai oli se. vielä nopeampi. Kuukkanen pidetään Ei siellä metämä. osake enää kettä. Ei vaan pois. Hei, täällä kuuluu askeleita mun takana. A lähtee. Joo. Ja tuli hakkeen mut koneelta. Pois tää. Takana. Kone 1. Okei. Mä tuun ressaa. Random. Ei, kuka spawnas naamaa mitään. Keskeltä toinen pois. No ei, sai mut. Hyvä. Ressaa, sä kerkiit. Kone 1. Mene taas sinne sun mestalle. Mä pidän kesken. Joo, yksi pois. Ota hakkeen minun spawni. Joo, mene vaan. Joku veti mut jostain lavilla, en tiedä. Joo, tulee sisälle alle sit hallit. Kaksi on vielä hakkeen toinen tulee sinne. Mä oon ihan helvetin pehemi. Servu. Keskellä. Keskeltä pois. Joku muu sai sen. Siellä tankeilla on keskellä kans. Joo, sai minut. Koneelta. Tankeilta yksi keskeltä, joo. Joo. Hyvä. Mulla on molemmilla puolilla. Yes. Ai vielä yksi selkä. Sori, ei ehtinyt. Yksi pois. Täällä on vielä toinen. Se sai meikäläistä. Toinen pois. Oot sä lippu, Menkää mä lippuun. nostan. Joo, mä otan lippu. Overi muuhun ja Sande muut. Mä lähden seelle. Okei, mä spawnaan Sandeen ja Joku lähden jää alle. keskikohtaan. Mä jään alle. Tulee siihen lastaukseen. Joo. Yksi se. Ai, tulee myös takaa. Piipulta Joo, C, sai A. siellä yksi. Piipulta A. Hyvä. Muistakaa kun menette Aalle, niin siellä on piipulla. Kone 1. Joo. Otan piipu. Random spawni on nähtävästi. Piippu näkyy. Yksi pois. Joo, keskellä, se on keskellä. Piipu vieressä. Aha, sieltä tulee toinen keskeltä. Sai mut. Tankit.
Hyvä Kuukkanen, mä spoonaan suhun. Ottakaa random spawniakin. Ei Tippu. kaikki. Joo. Ai selkään, tuli B:n pääty. Sieltä tulee nade. Heikko. Kuolin jo alta. Yksi keskellä, B keski. Joo, se sai. Teillä yksi. Pois. Toinen heikko, 2-2. Tuleeko joku aalla? Kulas tois. Ai, lipulla Joo, yksi, kolmas lipulla yksi. Lipulta yksi pois, lipulta yksi pois. Hyvä. Me auttaa. Ei. Asa. Seelle tulee porukka. Mistä menette se? Alle siis. Oi vittu. Sen yläpuolella. Yksi pois A. Kuolin. Tulee B:lle. Se on nyt keskikohdalla, mutta mä veikkaan, että se kiertää. Saitko näkyviin? Nyt on B:n toinenkin pääty, siellä sun päässäkin on. Aha. Piipun puolen ulko. Yksi heikko siinä servo ja A välis. En saanut spotattua sitä, mä en tiedä yhtään missä se on, mutta mä nyt kattelen molempiin suuntiin. Tippu. Mä menen Toinen tippu. kolmelle. Tuleeko A? Joo, A tulee. On me B. Ei tarvi B:lle tulla. Alle vaan. Pankilla on. Täällä on. Keskellä. Yksi pois alta. Poissa. Toinen pois. Joo, Keskellä yksi. se on poissa. Kaksi tulee jo keskeltä. Sai mut, Aha. sai. Juu. Ale yksi. Puekki. Mä yritän Kukkanen spoonaa suhun. Tippua. Pankilla on. Keskeltä pois, yksi selkään perän Joo, suunnasta. alta yksi pois. Se lisää. Hyvä. Ai niin. Ai, se tulee toinen. Mä menen peille auttoon. Kaksi Joku pois sit- B:ltä. Jaa, ei. Onks tää vielä Mä tuun aalle joku apuun, ääni? mä tuun aalle Ei apuun. tarvii. Okei. No, Hyvä. selkä. Ai, selkä. 2 pois. 1 pois. En saanutkaan tosta. Siellä ei oo kettä. Mä spoonaan C:lle avuksi, jos teillä on B-hallussa. Nyt tulee seelle. Tunneli. Yllältä. Mä ylös. Tunneli. Mä lähden kanssa liikkeelle. Pele. 1. B, A välipiha. Ei vittu tuo saatana lakihirmu sai. Joo, Ai, sama yksi sai siellä mut. C:llä. Joo, sai mut. C alhaalla. 2 pois se. Joo. Otan Kukkasen. Lastauslaituri. Mä lähden haastaa. Kaksi tulee C:lle ylhäältä. Joo, siinä on 3. 50 hellon. Siellä on 3 äijää. Yksi pois tunnelista. Pois toinen. 1 vielä. Yksi C:llä alhaalla. Tunneli pois. Ylhäällä 1. Tuli toisen puolelle. Mä käppään Aata. Oh. Aha, Aan takana. Tankista pois. Tai mut Tunnelista naatilla tulee alla. jo varmaan. A tulee vissi takas. Ei kun vihuille. Tippu tuli tunnelista. Aa. Randolph Pavni on täällä alla. C alla.
Keskellä 2. Keskeltä yksi pois. 2 siinä ulkopuolella. Toinen Toinen pois. Toinen on vielä hengissä. Peille apui vaan. Joo. Tänne ei tarvi enemmän. Ulko. Mä oon B:llä. Siellä tulee kolme tulee keskeltä B:lle. Yksi pois. Pois. A pois. No selvä. Koneella. Painut B keskellä. Me overi alva. Hyvä. Vaan jo siellä. Siellä on perä. No mä tuon auttaa sit ja A tyhjäksi. Teiltä tulee. Teille. Teiltä yksi pois. Ja on vielä toinen jossain. Keskellä. Yksi pois keskeltä. Toinen on vielä. Tippu. Iskekää B, tarvitaan lippu. Joo, mä lähden hakkeen sitten. Joo. Alhaalla yksi. Yläpuolella yksi. Niin jo. Tarvitaan lippuja. Kone yksi. Aala selustassa. Kone pois. Toinen on servul varma. Teillä kaksi. Siinä tankit. Aan takana. Ei se ota hittiä. Mitä vittu. Vaan. Takaa. Lähdekö kukaan hakee C:tä? Mä menin sekkeen, mut... Joo, B:llekin on tulossa sitten vasemmalta yksi. En saanut spotattua. Tankki pois. Kone yksi. Mulla on nyt tuomas yksi. Joo. Joo. 2 tulee sinne peille. Keskellä. Ai, tuli Saimut. Sai keskeltä. B keski. Iskekää se, että mä pes. Joo. Aha. Se alhaalla yksi, keskellä yksi ja Lippu. alhaalla kontti. Yksi pois kontilta keskeltä. Se alhaalla. Ja keskellä. Joo, tunnelissa on 2. Toinen on tunnelin päällä ja toinen tunnelissa. Joo. Ne pitää sen sitten. Mistä? Mä menen takas alle. Lastaus vissiin. Yksi on keskellä, joo. Siinä on portais 50 helön. Aalle menee. Tippumata missä veet. Aan puolet ampuu. Ai, Mä en revaa. Olipa tosi vittu, että tämä on paska. miten me hävittiin taas noin saatanasti? Kyllä, ja se näytti, ja sit senkin jälkeen, kun me menetettiin helvetisti tikettejä ihan hetkessä, niin me saatiin takaisin sekin välimatka kiinni. Jos me... Ottaaks joku engineeri? No ei mitään. Mä menen B:lle päädystä.
Kannattaa varmaan juosta tästä niinku suoraan vaan, koska ne on jo siellä sitten. Sitten mä huomasin, että ne viskoo ainakin naatit heti sinne, niin se melkein... Ainakin ne joutu siirtyä siitä käppäyskohdasta pois. Entäs kennekäs taas paunaa? Sitten. Ja otan tuon B:n tuosta ja pasko seinät rikki. Siis sen. Eiku B:n. Eiku C. B:llä yksi keskellä. Lipulla yksi. Naattii B:n keskelle. Jo kiertää teidän taakse yksi. No Teidän kautta voi kiertää vittu yksi. singolata. Se on se C menetetty. Yksi pois B:n takaa. Toinen vie. Se sai mut. Tippu. Joo, ole Se se. ressaa vaan. Teemut. Tuu vaan. Koneen päällä. Koneen päällä. Ei kaikki B:ltä pois. Overi vain on hengissä. Koneen päällä joo. Toinen on lipulla A. Random. Yksi pois. Toinen vie. Toinen vasen reuna. Room. Toinen pois. Noniin ja C menee. Muu on lähettävä. Ei kun tää auki. Tää Mä pääsin B:llä on aika keskellä yksi. Mä jää alle. Mä oon tässä keskellä sun. Ja nautsakke täällä. No minä lähden kiertämään täältä. Yksi pois B. Täällä on takana yksi lisää ainakin. Joo, sen puolelle tankilla. Ja ne otti kaksi C. En tiedä mistä. Enkerin. 2 B:llä keskellä. Yksi C. Pois. Joo. Ei tänne tarvi näin Aalle ottaa lähti. jää. Ei, mä lähden B:lle. Enkä vaan. Mä oon engineerin, ei mun kannata lähteä eturin. Yksi lastauslava. 2, toinen vie. 2 pois. Yksi B:n keskellä. Joo. Yksi B keskellä. Tipuin. Tekää 3 C2. Joo, potaattu. Tuu keskelle tuohon siellä. Joo, yksi pois. Mä spoonaan Mä oon kukkisen niin alle. heikko, että mä kuolen ihan just. Teillä. Aan takaa Hei, muuten, aan alle. takaa. Joo, Miksei junaa. ole ketään? Onhan 2. Ei näe. Kaksi Overima. A. Oho. Yksi lipulta pois. Hyvä. Vittu, Siellä on ei. toinen. Joo, mä näin. Hei. Mä... Sande muuhun. Varokaa, siellä on edelleen selkä lastauslava. No se A-piippu. Lastauslaituri pois. A-piippu. Toinen pois. Menkää. Ei Hyvä, tänne hyvä. tarvi näin monta äijää olla. C lähtee. Minä jään tänne, kun minä oon engineeri. Ei mun kannata olla eturintamassa. Teillä vaan vauhdi. Mä lähden tänne koneen yläpuolelle. Tunnelis menee ja Yksi pois tunnelista. Heidasin C:n päällä. Ylhäällä yksi. Konteli. Last man in the squad. Joo. Nyt sieltä tulee jo Aale äijä. Yksi pois. Keskellä yksi. Keskeltä yksi pois. Keskellä yksi. Spotat. Toinen pois alta. Mä käppään ja...
niin saatte sitten seinä. Yksi vielä kesken. Overi, mä lähden auttaa, jää pitää aata. Joo. Vastauslaituri. Tulee Aan takakoneelle. Stickin kohdalla. Joo, ne otti 2 äijällä. Yksi pois. On vielä monta äijää. Stikillä. Niin on. Toi on siihen. Toinen pois. Kone 1. Onko se koneiden ylhäällä? Läntillä. Sai mut naatilla. Se on lipulla, A-lippu. Oliks se siinä ylhäällä? Ei, A-lipulla. Mulla vaan äänessä. Kukkoa tulla. Meidät tulee se ylle. Reuna. Metsästä Tippu. päin. Toinen vie. Meillä on random spawni A Yksi B taakse. keskellä. Tunneli pois. Mä otan randomispawnin. Se alhaalla 1, C alhaalla. 2. En tiedä mistä kuoli vaan tähän. Se En tiedä mistä alhaalla. kuoli. Ei ylhäällä oli. Joo. Pelle lähti 1. Puhetta, jos se ampuu. Yksi pois, konteen. yksi pois. Varo sekkenaatteen. Kiertää selustaa. Pois selustasta. Mä menen ottaa C:tä. Siellä on enää mun 2 mielestä B:llä. B-puolet ylhäällä. 2 C-lähellä. A vieressä 2. Siinä vihreällä. 1 vielä. Yksi pois sieltä. Toinen vie. Toinen pois, toinen pois. Aalta 1 pois. Kaksi siellä, kaksi alhaalla siellä. Mä lähden B:lle. Jaa, siellä on Sandella. Sande! Seuraava kerralla kun sä spawnaat, sulla Kaksi oli yllä. random spawni tuonne, miksi sä et sanonut mitään? Ihan vitu hyvä spawni ja B on vihollisella. Sekin lähti. Mä äsken spawnasin ja lähdin vasta juoksemaan. Mitä ihmettä? Ei. Mä en nyt ymmärrä. No nyt jatkuu vaan peli. Vastauslaituri Keskeltä heikko. pois. Pois. Vastauslaituri heikko. Se on pois, se ketä oli lastauslaituri ulkona. Ei ollut. 1 pois lastaus. Yksi pois keski, ei kun anteeksi, yksi keskikonteille. No joo, sehän on. 1 pois pihalta. Muuhun vaan, Tuomas. Joo. Siellä on takana. Mä menen allalta sitten. Niin. Mä kierrän sekin sivulta. Muuten me ollaan liian läjässä. Vastaus. Kontin takana. Heikko. 1 pois. Teiltä 1 pois. Mennäänkö että täällä on joku B:n takana? Joo, heti nade. Otseen suunnasta. Täällä. Pidetään se ja näin. B:kin meni. Kuuluu yli askeli. Keskellä 1. Täällä on kaksi. 2 B keski. Ihan kuseessa niissä. Toinen heikko. Last man is squad. Pois. Vielä 2. Vasen sivusta. Tippu. Vaihdettiin. Tankin päällä B. Ampuu suoraan C-rappusi. Kone ja A välissä. Mä sain antaa. Ei kun B. Mä sain B:lle. Muuhun vaan. Joo. Kuusi. Mä tipuin siellä. Jaa, minun Vastaus 1. Lastaus pois. Tunnelista menee.
C-llä yksi alhaalla. Se on C-llä täällä takakontilla. Joo, mä sain mun tankilta, C-n mutta... alhaalta uudesta. Puhu vaan. Mä spoonaan sekke suhun. Toinen vielä alhaalla, heikko. Vasemmalla. Niitä on 2 ja nyt 3. Joo, se on pois. 1 pois. Siinä on vielä toinen. Okei, no ei oo enää. Nyt vaan B-lle. Joo, siellä on vielä yksi sillä allalla. Hyvä. Tunnelissa. Pois. Joo. Ja Robenno just. Mä pussaan Yksi pois päädystä B. B-lle. No voi nyt. Tuli keskeltä alas. Mä tuun sekke päädystä. Joo, mutta oli... Joo, ota. Ei se... Random spawni on Aalle. Yksi pois. Se lähtee. Ei helvetti. Nyt on 3 siellä. Menkää, ei tänne. Yksi on C-n ylhäällä, tankin Aalle takana. tulee 1 tuolta. Niin mistä? Yksi pois C-ltä. Tulee Tuo. just. En minä tiedä tota B paikkaa. lähtee. Tuomas. Olisit Mä sanonut. menen auttaa C-lle. Lippu Minä yksi oon C-n lippu. alhaalla yksi. A-lastaus. Pidetään AC. Heikko. Joku on tossa keskellä, se Servo. on nyt tosi pahasti. Servo. Tulee C-lle seuraavaksi. Servo ja koneen vieressä tulee aali. Tunnelista. C alhaalla. Aalle random spawni. Siellä käy yksi. Teillä edelleen 2 alhaalla. Mikä mappi? Niin Sante, silloin kun synnytään, silloin yleensä otetaan Mikä randomi. mappi? Niin silloin sanotaan random spawni. Ja silloin sanotaan minne se random Mikä mappi? vaikka metro siltä tuntuu. Mä laitan tähän, että VR Ny paranoid. OP Team.